Hello ystävät. Taas mennään. Eikä oo vajaa kuorma tälläkään kertaa. Nyt lähdetään katsoa tästä Nyypykkätistä, pääseekö mitä Nuterskin polulle. Tätä ihan mettäpolkuja pitkin. Ja kevät tulee niin kohinalla, että niin ihan mielenkiintoinen katsoa myöskin, että missä kunnossa reitti on muutenkin. Nastalenkkarit taas jalassa, niin pysyy pystyssä. Ja näyttäisi jo heti alkuun, että täällä on jäätä. Niin kuin odottelinkin. Näissä paikoissa siis, mihin aurinko pääsee paistamaan. Ei mitään. Tälle päivälle on luvattu 8 astetta ja aurinkoista. Että eiköhän täällä kelpaa tallailla taas. Ja ei muuta kuin kohti uusia seikkailuja. Elikkä nyt alkumatka mennään ihan pelkän maastokartta-sovelluksen mukaan. Ei ole virallisesti merkattua polkuun. Katsotaan sitten, että minkälainen tää reitti on. Ei ole tästäkään aikaisempaa kokemusta talviaikana. Nää tämän päivän reitit on kuuluu tuohon Sipoonkorven kansallispuistoon osana. Ja mä sitten kerron tässä matkan edetessä, että mihinkä ollaan menossa ja mitä tekemässä. Tai sitten siinä samalla. Vielä ei ole tarkkaa suunnitelmaa itselläkään tehtynä. Katsotaan mitä päivä tuo tullessa. Niin. Nyt ollaan ensimmäisenä Nuterskin kierroksella. Mennään tätä nyt ainakin toinen puolikas. Ja sieltä jatketaan sitten matkaa. Oliko Pakuntsääri ja rengasreitillä. Katsotaan sitten, että kierretäänkö se pelkkä rengasreitti vai jatketaanko siitäkin vielä matkaa Visträski-reitille ja kierretään sekin ympäri. Tää on myös Nuterski kierros. Molemmin päin kuljettavissa. Merkinnät täällä on taas erinomaiset. No niin, elikkä tämmöstä. Kierretään tonne Pakuntsäärille ja siitä sitten otetaan taas uusi suunta. Onneksi tuli nämä aurinkolasit mukaan. Ei tarvi niin hirveästi siristellä. Kuitenkin aika hyvin häikäisee toi aurinko ja hohkaa takas toi valo tuosta hangen pinnasta. Näin on paljon mukavaa.
Nyypykettiin tulin bussilla alkumatkan ja siitä sitten ihan ensimmäistä kertaa kokeilin maastokartta-sovellusta ja tulin mettän poikki siitä polkua pitkin sen avulla. Ei nyt ollut niin pitkä matka, että tosi sekin polku oli ihan yhtä hyvin taappaantunut mitä tääkin. Eipä siinä vaikkei merkintöjä, niin eipä siinäkään olisi ollut kovinkaan helppoa ollut. Mutta ihan silläkin noita hauska kokeilla. Näyttipähän sitten teki, että onko mitään toimivia ratkaisuja, että joko säästytte samoilta virheiltä tai sitten ei tarvitse etsiä ja tiedätte jo valmiiksi. Toki kompassia kun kantaa mukana, niin tää vietää Sipoonkorpi kuitenkin niin pieni alue ja etelä-pohjoissuunnassa kuitenkin menee noita isompia teitä molemmin puolin. Kompassilla suuntaan ja yhteen ilman suuntaan kun kävelee, niin aika äkkiä on ulkona semmoisella tiellä, että sieltä varmasti apuja löytyy, jos tarvii sellaista. Ja heti kun on näin komea keli, niin näyttäisi olevan muitakin liikkeellä. Kato siinä. Kenellepä tää ei tekisi hyvä. Tällainen pikkuseikkailu tai reippailu. Onhan se tääkin reitti hyvin mäkistä. Tää myöskin yksi niistä, mitä viime kesänä tai syksynä tyttären kanssa käytiin kiertämässä. Nätisti se on tääkin kallio kyljestään jäätynyt. Terveisiä vaan Markolle ja näitä kelpaa katsoa. Ihan oikeassa olit.
Katsotaan löytyykö vielä eestäpäin vielä hienompaa. Mutta kyllä tuo aurinko tuo komeasti nää lumen kanssa kaiken paremmin esiin. Kelpaa katsella ja kyllä kuvatakin. No niin, eli siitä jos vasemmalle jatkettaisiin, niin päästäisiin toi Kluterski. On se rengasreitti vai kierros, joka tapauksessa ympyrän tekee. Mutta me jatketaan tänne Pakuntsaariin. Käydään vilkaisee siellä se kota paikka. Siellä on varmaan sen verran ihmisiä, ettei jäädä muuta. Ohi mennä vaan. Täällä on puuvajat ja ulkohuussit kaikki. Eikä viitti kuvata sitten sen enempää kuin ihmisiä. Ensimmäinen oli Klutersin kierros, mistä tultiin suurin piirtein puolet. Ja nyt jatketaan Pakuntsaarin rengasreittiin. Rengasreitillä on kaiken kaikkiaan pitusta 1,9 kilometriä. Taidetaan mennä tästä puolet. Sitten kiertää se Fiskträski. Kerran nyt täällä ollaan. Sitten tullaan tästä reitistä se toinen puolikas. Ja katsotaan mihinkä sitten sen jälkeen jatketaan. Jatketaanko tosta mettien läpi Kalkinpolttajan polun suuntaan. En tiedä arvaako sinne kallioille mennä kiipeilemään, mutta sinne suuntaan kuitenkin.
linnut kihräilee, laulaa ja pikkuhiljaa se luonto siitä mutta olipahan ainakin itsestäni makeeta, kun oli jos hetken aikaa semmoinen kunnon talvi. Vaikka olikin pieni hetki. No niin, siinä on kivillä koko. Katsotaan vielä. Semmoiset. Jaha. Sitten ollaan Fisktraskin reitillä. Tää kiertää kanssa ympyrä. Käydään kattoo vähän järvimaisemia ja sitten palaillaan suurin piirtein tähän paikkaan takaisin ja kierretään taas äskeinen toinen puoli ympäri ja sitten varmaan suunnistetaan sinne Kalkinpolttajan polun suuntaan.
No niin. Sitten ollaan tässä Fish-Traskin kierroksella. Kierretään se vastapäivää. Niin, sitten palaillaan tähän ja mennään tonne Pakuntsärin kierroksen suuntaan taas. Jep, ei siinä. Lähdetään vastapäivään. Ja niin kuin näkyy, niin siellä saa sitten vaikka yöpyä taas. Ehkä täällä on tämmöistä kapeata sekamettäkujaa. Ihan mukavan näköistä vaihtelua tää tämmönenkin. Elikkä tässä on nyt sitten Fish-Traskin keittokatos. Sen verran paljon porukkaa, että katsotaan vittiinkö täällä enempää sitten kuvailla. Järvi on tännekin. No niin. Nyt on eväät syöty ja mies tyytyväinen. Semmonen oli Fish-Traski keittokatos. Siinä oli niin paljon ihmisiä, että ei viittinyt hirveä kuvailla. Mutta löytyi sitä rauhallinen pöytä istuskella ja syödä itsekseen. Ei muuta kuin aloitetaan kotimatka.
Ja nyt sitten kierretään tätä kautta, niin saadaan koko rengasreitti tehtyä. Varmaankin kevään ensimmäisiä yön yli retkiä tulee tehtyä samaan paikkaan mitä viime keväänäkin. Elikkä Emäsalossa, jos kävis yöpymässä. Oli tosi komeen näköinen paikka. Ja niin rauhallinen. Ainakin kävin viikolla siellä yöpymässä ja olipa sekin ikimuistoinen reissu silläkin, että alkoi kyllä niin vastoinkäymisten kanssa. Ensimmäiseksi kun opettelin vielä reitin tekoa, niin olin sitten automaatilla vahingossa laittanut lyhyimmän mahdollisen reitin ja se nyt ei oikein tietyöosuuksia takia ollut täysvarustuksen kanssa mikään niin miellyttävi ajella siellä autojen seassa sitten jonkun matkaa. Ja siinäpä sitten lennosta vaihdoin pienemmälle tielle, mikä oli onnistunut reittivalinta. Ja niin oli todella hienoja maisemia. Pääsinpä sitten sinne Emäsaloon perille ja parkkipaikalla ajoin isoon monttuun ja toinen takalaukku putosi tonttiin ja repes kannattimistaan ja oli sellainen aloitus, että hetken aikaa joutui miettimään. Ei siinä. Sitten vielä katsoin sääennustoja, että siinä olisi puolisen tuntia aikaa lyödä teltta pystyyn, että saa kamat kuivana teltan suojiin. Ei haittaa mitään, vaikka tulisi vettä kuinka ja paljon. Kiirettä piti kyllä, että kun ei perhana meinannut löytyä teltalle sopivaa paikkaa.
Se on kokemattomuuttaan kun lähtee. Niin. Mutta löytyyhän se telttapaikka ja sainpa sitten myöskin ajoissa teltan pystyyn ja tavarat kuivana suojaa ja ei siinä. Ajattelin, että väsynä rupeaa yhtään edes suunnittelemaan sitä, että miten pelastaa sen toisen kassin. Että nukkuu yö yli ja alkaa sitten miettiä. No, kyllähän siinä keinot sitten keksi. Eri tavalla painotti kuorman ja olipa sitten onneksi mukana ylimääräisiä liinoja, millä sai sidottua sitten sen kuormankin siitä ja pienellä improvisoinnilla. Mutta silloin oli tarkoitus nykästä saman tien 3 yön reissuja, mutta kun oli niin epävarma siitä, että saako niitä tavaroita edes kotia asti, niin enpä sitten lähtenyt sen 1 yön jälkeen kiertelee sen enempää. Mutta siinä oli sitten päiväaikaa siellä ihastella maisemia ja kierrellä sillä alueella. Kyllä mieli haluaa, että vielä kerran mennä siellä ainakin käymään. Ja mikäs sen parempi sitten, aloitetaan tää kausi sitten vaikka riippumaton kanssa. Semmoista on suunnitteilla itsekseen. Enempiä en vielä kuitenkaan rupea tässä vaiheessa availemaan. Niin pysyy mielenkiintoa. Ja voipahan tehdä sitten itsekseen semmosia nopeita suunnitelman muutoksia, että ette välttämättä te tiedä. Mutta ei mitään, jatketaan matkaa.